Suomen sisällissodassa tuhannet punakaartilaiset joutuivat teloitetuksi taisteluiden ulkopuolella niin sanotun valkoisen terrorin uhreina. Ensimmäiset valkoisen terrorin uhreiksi joutuneet olivat taistelun yhteydessä antautuneet ja vangeiksi jääneet punaiset. Esimerkiksi maaliskuun puolessa välissä käydyn Länkipohjan taistelun jälkeen valkoiset joukot teloittivat ampumalla yli 80 punakaartilaista. Valkoisten edettyä yhä pidemmälle eteläiseen Suomeen armeijan selustaan jäi useita vankileirejä, joissa antautuneita punaisia pidettiin. Leirit olivat vielä sodan ollessa käynnissä, heikosti vartioituja ja valkoisten upseerit pelkäsivät mellakointia leireillä. Leirien vangeista pahimmat poliittiset agitaattorit ja murhiin syyllistyneet tuomittiin kenttäoikeuksien päätöksillä kuolemaan. Tämän ajateltiin hillitsevän mahdollisia levottomuuksia leireillä. Kolmas terrorin aalto tapahtui Etelä-Suomessa punaisten vallasta vapautuneissa kunnissa. Vapautettuihin pitäjiin perustettiin pikavauhtia, tuomioistuimia ja paikallisia suojeluskuntia. Näiden tehtävänä oli palauttaa järjestys ja puhdistaa paikkakunta punakaarteista. Vangittujen paikkakuntalaisten punakaartilaisten tekemien rikosten tutkinta oli hätäistä ja tuomioita jaettiin mielivaltaisesti. Teloitetuiksi joutui paitsi punaiseen terroriin osallistuneita, niin myös vain nimellisesti kaartien toiminnassa mukana olleita punaisia. Eniten uhreja vaati kuitenkin kesällä 1918, eli sodan jälkeen toiminnassa olleet vankileirit, joissa tuomioita odotti yli 80 000 entistä punakaartilaista. Vangit odottivat tuomioitaan täyteen ahdetuilla leireillä, jossa vallitsi erittäin surkea ruokatilanne, huono hygienia ja kulkutaudit. Myös leirien vartijoiden käyttämä väkivalta vankeja kohtaan oli yleistä. Leirien epäinhimilliset olot herättivät huomiota jopa ulkomailla, kuten Britanniassa. Heikko ravintotilanne ja kulkutaudit johtivat leireillä jopa 10 000 entisen punakaartilaisen kuolemaan. Luku on hurja, sillä taisteluissa sisällissodassa kaatui yhteensä 7 000 suomalaista. Kyse olikin todellisista kuolemanleireistä. Leirit lakkautettiin syksyyn 1918 mennessä, ja valtaosa vangeista vapautettiin vain muutaman sadan päätyessä vankilaan. Oliko valkoisten suorittamilla teloituksilla oikeudellinen perusta vai oliko kyse terrorista? Valkoisten upseerien mielestä Suomessa vallitsi sotatila, jonka Venäjän keisari oli julistanut jo vuosia aiemmin. Senaatin mielestä sotatila ei ollut voimassa, sillä Suomen eduskunta ei sitä ollut koskaan hyväksynyt. Sotatila-asetus olisi antanut upseereille oikeuden perustaa kenttäoikeuksia, jotka pystyivät jakamaan jopa kuoleman tuomioita. Periaatteessa valkoisten kenttäoikeudet ja niiden jakamat tuomiot olivat siten laittomia. Jos sotatila-asetus olisi ollut voimassa, vapautetuilla alueilla toimineet tuomioistuimet olisivat olleet laillisia. Sotatila-asetuksen puutteesta johtuen Mannerheim antoi helmikuussa 1918 asetuksen valkoiselle armeijalle, jonka mukaan vastustajan sai ottaa vangiksi ja vastarintaa tehneet ampua. Taisteluihin osallistuneet punaiset olivat kiistatta syyllistyneet maanpetokseen yrittäessään vallankumousta, laillista hallitusta ja eduskuntaa vastaan. Sotatilassa maanpetoksesta olisi voitu langettaa kuoleman tuomioita ja kenttäoikeuksilla olisi ollut perusteet näihin. Kuitenkaan Suomen korkein vallankäyttäjä eli eduskunta ei ollut julistanut Suomeen sotatilaa ja kuoleman tuomiot olivat laittomia. Punakaartilaiset olivat syyllisiä maanpetokseen, mutta tuomiot olisi pitänyt jakaa rauhan ajan lakien mukaan. Kuoleman tuomioita jakaneet valkoiset kommendantit eivät antamistaan tuomioista joutuneet vastuuseen. Valtionhoitaja Svinhuvud vapautti joulukuussa 1918 enintään 4 vuoden tuomion saaneet entiset punakaartilaiset ehdonalaiseen vapauteen.
Samaisessa asetuksessa Svinhufvud vapautti laittomia tuomioita jakaneet seuraavin sanoin: henkilöt, jotka maan laillista järjestystä vastaan nostetun kapinan kukistamisen tarkoituksessa tahi estääkseen kapinan levenemistä taikka palauttaakseen järjestystä ovat teoissaan menneet yli sen, mitä mainittujen tarkoitusten saavuttamiseksi olisi ollut tarpeen, jättäköön niistä syytteeseen panematta ja rankaisematta.